Nimeni on Bakteerita Prijatavidesi. Olen kotoisin Puolasta, mutta olen asunut Suomessa jo monta vuotta. Olen naimisissa Ajamidon Prabun kanssa. Asun Espoossa ja viikonloppuisin mä teen Seva-temppelissä. No mä tulen tietenkin sellaista tipillisestä puolalaisesta perheestä. No, heidän reaktio ei ollut kovin ymmärtävä, mutta kyllä se pikkuhiljaa se vähän muuttui, kun ne ymmärtävät, että mä olen ihan tosissaan. Ja se on vain mun elämä, koska ainoa mä tapasin Bagdad, kun mä olin 17 vuotta vanha. Sitten muutama kuukautta ja olin täysi-ikäinen. Mä menin mun ystävien kanssa Bhakti Yoga -ohjelma. Olimme samasta luokalta lukiossa. Se ohjelma oli opiskelijan klubissa ja se oli aivan uskomatonta. Kyllä se oli mun kotikaupungista, oli mun tuleva temppelipresidentti Kishore Prabhu ja hänen vaimonsa Abhaya Prada ja luento annoi Vaivasvatamanu Prabhu. Se oli todella sellainen yksikertainen, suorasukainen luento. Se luento teki mulle niin kovan vaikutuksen, että heti samaa iltana päätin, että mä en koskaan ikinä haluaisi jotain lihaa tai jotain sellaista. Ja olin niin pettynyt, että miksi kukaan sanonut mulle aikaisemmin ja selittänyt, miksi pitäisi tehdä näin. Ja se oli todella hyvä luento, sellainen suora mutta armollinen. Koska mä olin silloin lukiossa, mulla oli vielä 1,5 vuotta, sitten mä päätin tehdä sen lukion loppuun. Ja mä tein sen, menin sen se koen läpiin, sain kaikki paperit ja heti sen jälkeen mä muutin Puolan maatilalle asumaan siellä Bhaktojen kanssa, koska mä ihan hirveästi haluaisin harjoitella Bhakti-yoga ihan täysillä. Sitten se vaimman muuttiin. Ja sitten se jäi. Noin. Olin 19 vuotta sitten ja mä asun jo Bhaktojen kanssa. No tietenkin, koska siellä oli temppeli, oli pienet Gaurani tai Ditit, so luonnollisesti siellä oli aamuohjelma ja itäohjelma. Ja melkein kuin kaikki Bagdad siellä me teimme seva siellä pelloissa ja kasvihuoneessa. Ja aamulla mä tein kukkaseppeleet niitä Gauranitaille ja talvella oli jotain muuta palvelua, mutta se oli näin. Tietenkin harinaa joskus valilla, koska se maatilalla oli sellainen kansallispuistossa. Ja oli vähän matka mennä joku isomman kaupunkin. Mutta kun Bhaktovat menivät, sitten me menimme Harinamalalle ja Sankirtanalle. Joo, totta kai. Se oli uskomatonta mennä Bhaktojen kanssa. Se tuntui niin turvalliselta ja luonnolliselta olla kadulla. Ja totta kai mä olin niin innoissaan, kun ensimmäinen kirja lähti. Se oli Bhagavad Gita, tietenkin. Se Bhagavad Gita se on vähän erikoinen kirja, koska Krishna puhuu itse hänen parhaiten ystävän kanssa, Arjunan kanssa. Se on aivan uskomatonta, että Jumala puhuu ihan kuin ystävän kanssa ja selittää hänelle kaikenlaista filosofiaa ja kaikenlaista joogasysteemit ja karmaa ja aikaa ja
ja niin edelleen. Ja mulle se oli todella se, mä olin niin yllättynyt, että Arjuna oli sellaisessa elämäntilanteessa, se ei ollut kovin mukava, mutta Krishna auttoi ja selitti, ottaa aikaan ja tämä on uskomatonta itse asiassa. No, kun mä näin bakteilla, mä tuijotin näitä tilaa, mulla oli uskomaton, mä en koskaan nähnyt sellaista, mutta mulle tuli ihan heti, mä olin niin kiinnostunut ja vähän, en mä muista sitä sanoa, mutta mä vain katsoin ja ajattelin, miten hienosti laitettu sellainen merkki otsalle laita. Mä olin. No totta kai, joka muutama kuukausin vaalin jotain tapahtui, kun ensin se oli sen Kaurapunnima sillä maatilassa. Se oli aivan uskomatonta sellaisessa pienessä temppelissä. Yhtäkkiä oli taunan baktoja ja ensimmäistä juhlaa. Sen jälkeen ensimmäiset isot harinaamat kaupunkissa, kun Indraduna Maharaj tuli, miten ekstatisia ne olivat. Ja sitten kun Gauranga Bhajan Band, se oli sellainen bandi, Vaishnava bandi, joka tuli Puolaan. Mä olin ihan shokissa. Mä en koskaan ajatellut, että tätä Krishna-tietoisuus voi olla niin kaunis. Musiikki ja se Dia Show, mikä se Krishna Prema ja hänen vaimonsa se valmisteli. Ja se ohjelma oli sellaisessa isossa rakennuksessa, missä järjestetään kaikenlaista näin koripalot, matsit tai jotain sellaista. Ja siellä oli ehkä 5 tai 6 000 ihmisiä ja kaikki naki ja kulimusiikki ja naki diitit ja kaikki. Se oli aivan uskomatonta. Tämä oli vähän hassu tarina, että mun mies haluaisi saada puolalainen vaimo. Ja sitten hän kirjoitti temppelipresidentin Puolaan ja mä asuin silloin Gdańskissa ja mun temppelipresidentti vastasi ja sitten mun mies yhtäkkiä tuli temppeliin. Ja sitten se voi meni noin nopeasti ja sitten hän kutsui mua Suomeen ja mä lähtin. Sitten mä jäin. No oli. Se kesti mulle todella monta kuukautta, kun mä tottun ja se ei ollut niin helppo. Kyllä mä parjasin. Totta kai sitten pikkuhiljaa alkaa tulla joku maatädis, joka alkaa auttaa ja mä olen todella kiitollinen heille tästä. Tuli joku ystävyyssuhteita ja kaikki. Kyllä se kesti. Ihan sellainen paikka, missä en tunne, ei yhtään. No totta kai ei ole helppo, mutta se pitää olla vähän sellainen kärsivällinen. Ja ehkä se on mun oma vähän se elämän filosofia, että anna tila toisille. Että en mä tiedä, kärsivällisyys ja olla sellainen ymmärtäväinen ja erittäin nähdä pelkää ne hyvät ne jutut toisella. Ei voi koko ajan, näin mä tiedän. Se pitää vain halua olla toisten yhdessä. No kerran me olimme, koska silloin Puolassa se oli ihan ok mennä esimerkiksi joku työpaikan erittäin levitä kirjoja. Ja menimme ja se yhdessä huoneessa yksi mies oli todella kiinnostunut, todella haluaisi ostaa. Mutta toinen mies tuli niin vihaiseksi, alkaa huuda ja kaikki.
Se oli niin epämukavaa, mutta se kiinnostunut mies osti kirjaa ja sitten mä lähtin. Henkilökohtaisesti mä olen todella kiitollinen mun ashramman tätä koulutuksesta, vaikka se oli todella rankaa, se ei ollut. Mutta mä olen ihan oikeasti todella kiitollinen, koska mä opin ajanhallintaa, mä opin olla sellainen tunnollinen ja ottaa kaikki vakavasti. Ja mulla ei mitään pahoja ajatuksia tästä ajasta. Ja sitten, koska mä olen asunut ashramassa ja asunut nyt tietenkin perheen kanssa, mä voisin sanoa, että se perhe-elämä, siellä on paljon enemmän velvollisuuksia. Ja että se ei ole niin helppoa, että ashramassa oli ehkä helpompi. Koska sinä voit aina sanoa, että ei kiinnosta, en halua, tai pidät apua, tai olen vaan synnyt tai sairaana, mutta kotona no ei, pitää vain pyörittää se koko homma. Rehellinen, se on rehellinen vastaus. Tai jos jollekulla on mahdollisuus olla ashramassa temppelissä asua, sitten se on helpompi. No mulla oli vähän sellainen, mä paatin, että totta kai mä huolehdin lapsista, annan heille mun aikaa ja kaikki, että se. Mutta se pitää olla vähän fiksu myös. Että aina voi, kun mies on kotona, tulee kotiin tai jotain, aina voi lähteä kävelyllä ja sen toista pihan nimettä jotain. Se kyllä on mahdollista, se pitää vain haluaa. Ja ei tarvitse olla kovin fanaattinen tai jotain. Pitää vain ymmärrä se vähän leveämpi se koko kuvio, että se ei ole vain näin. Mutta kyllä kaikki onnistuu. Pitää vain vähän katsoa ja ajatella ja ole vain sellainen pehmeällä kaudella teitä kaikki. Ei tarvitse olla niin tiukka tai jotain. Tämä on todella vaikea kysymys, koska ainakin mä yritän ottaa kaikki, jos jotain meni vaarin, että se oli joku oppitunti tai jotain. Sitten, en mä tiedä, mulla ei ole sellaista, että mä kaatun jotain tai ei se. Vain on elämää, mä otan sen vastaan ja mä yritän mennä eteenpäin ja mä yritän harjoitella Krishnan tietoisuutta ja en mä tiedä. Mulla ei ole vain. Ei se ole ehkä yliluonnollinen, mutta mä kyllä huomasin, että meidän Helsingin Gorani tai ne Anna Finkejä, tiedätkö miten voi harjoitella tai palvella heitä paremmin, että ehkä jotain pitää tehdä vähän tai korjata tai tehdä paremmin. Se vain tulee sellainen pehmeästi sellainen ajatuksena tai jotain, mutta sellaista pehmeää, mutta todella selkeää, että tätä pitää vaihtaa tai muuttaa tai tehdä eri tavalla tai olla enemmän tietoinen tästä. Se on näin vai? Se oli siellä Puolassa sen vuoristolevassa maatilassa. Hän tuli sinne muutamaksi päiväksi ja sitten se lähti. Mä vain tykkäsin, että hän oli niin, että hän tunsi filosofia niin hyvin. Ja en mä tiedä, hän oli niin myös suorasukainen, sanoisin näin. Ja en mä tiedä, se on vain. Mä vain ajattelin, että mä tykkään hänen tyylistä ja kaikki, miten hän selittää asioita. Oi, mä olen niin kiitollinen Prabhupadalle. Mä joka vuosi
kun Janastamin jälkeen on Prabhupada Vyasapuja. Mä aina kirjoitan sen hänelle se kirje, se uhrauskirje, tai jostain syystä en pysty lukemaan sitä, mutta mä aina kirjoitan, mitä mä olen kiitollinen hänen kirjoista. Että mä en osaa selitä tätä, että kun avataan Prabhupada-kirjoja, se tuntuu, että mä olen niin turvallisista käsistä, että se on aivan uskomatonta tunne, että kaikki mitä Prabhupada kirjoittaa, se kyllä huomaa, että jokainen lause, hän haluaa, että me ymmärtämme, mistä on kyse, mikä on meidän filosofia. Hän haluaa herätä ihmisiä, että ne aloittaisi harjoitella se Krishna-tietoisuutta. Ja mä vaikka ajattelen, että jos joku vahingossa löytää muutamaa näitä sivuja, se kirjan sivuja, se lue näistä, että se saa jokainen käsitellystä, mitä me teemme ja mikä on elämän tarkoitus ja kuka on Krishna ja mitä pitäisi tehdä. Ja mä olen todella, todella kiitollinen Prabhupadalle. Se on vaikea selittää sitä sanoilla, mutta se on. Prabhupada, hänellä on niin paljon tätä armoa ja jotain tuntoa. Hän haluaisi todellakaan, että me tutustuisi, että meille tuli se Krishna tietysti tutuksi. Ja että me todella tiedämme jotain Krishnasta. Se on vain uskomatonta. Prabhupada on. Ja myös mä ymmärsin sen, että Prabhupadalla ei ollut mitään omaa ajatuksia, tai hän ei haluaisi hyötyä meistä tai jotain. Se oli pelkkää armoa ja sen myötätuntoa, ei mitään muuta. Minä sanoisin näin, että se on sellainen pitkäaikainen prosessi, joka aloitamme ymmärtää, kuka me olemme, kuka kaikki muut ovat, mikä on elämän tarkoitus ja kuka on sen rakkauden arvoinen ja mitä meitä pitäisi tehdä ja mikä on paras keino tehdä tätä. Että se on näin, että kun on selitetty, että ja kaikista tärkein on se Vaishnava assosiaatio, että me olemme Bhaktojen kanssa, koska tämä on ihan paras alku ja koko ajan. Että emme unohda, että se on kaikista tärkein, se on sellainen peruste. Jos on sellainen hyvä se Vaishnava yhteisö ja kaikki, sitten kaikki lähtee pikkuhiljaa. Sitten tulee enemmän toivoa ja tulee enemmän ymmärrystä ja tulee enemmän makua ja kärsivällisyyttä ja voimaa ja kaikki. No, totta kai. Nämä aina tulee valitettavasti, mutta se kuuluu se ainoallisen maailman. Se pitää ainakin pitää ensiksi aina jatkaa. Jos on mahdollista, se on aina parempi selvitä ne jutut. Jos tulee jotain väärinkäsityksiä tai jotain. Tietenkin ei aina ole se, että se on mahdollista. Että ja, mutta pitää aina yrittää. Ja muistaa, että se on prosessi. Että se vie aikaa. Ja
Ja kyllä. Ja aina voi puhua joku toisten Vaisnavin kanssa tästä tilanteesta. Se kyllä auttaa. No totta kai, totta kai. Mä aina haluaisin elää sellainen täysillä, se bakta-elämä ihan täysillä. Totta kai mä unelmoin, että kun olen vanhempi, mä voisin asua jossain pyhässä paikassa ja olla baktaen seassa. Ei tarvitse huolehtia näistä, ei tarvitse mennä toihin ja mennä eri paikoihin, koska mä tykkään sellainen sen vaelluksen tunnelma, että mennä ensin luetaan jotain pyhää paikasta, sitten valmistellaan, sitten mennään ja kaikki se on niin, se on niin ihana. Joo, kun oli se covid-aika, mulle onnistui mennä Vrindavanan 3 kuukaudeksi. Ja koska se oli niin vähän vaikea aika silloin, mä päätin, että kun mä olen siellä Vrindavanassa, mä teen joka ikinen päivä. Mä teen, että elän, kun mä oon viimeinen elämänpäivä. Ja mä päätin ihan olla ihan niin tosissaan, kun voi olla siellä. Ja mulle se oli todella uskomaton sellainen kokemus. Olin Vrindavanassa ja sain teitä palvelusta ja totta kai koko aamutempelissä ja aamuluento ja kaikki. Ja kyllä mä suosittelen jokaiselle, jos on mahdollisuus, voin heitellä ihan täysille. Mennä temppeliin tai vaikka vuokrata mokkiin ja ottaa Prabhupada kirjoja ja lukea ne ihan intensiivisesti ja vähän tutkia ja kaikki. Tai toista pyhän nimiä vähän enemmän, kun mennä johonkin. Se on niin tärkeää olla vähän sellaisessa tilanteessa, kun joku ymmärrä, että ei mitään ole niin tärkeää kuin Krishna-tietoisuus. No, mulle on helppo, koska mä olen aamuihminen. Sitten mulle se on ihan luonnolliselta nousta. Ja totta kai, koska kotona mä haluaisin mennä nopeasti suikuun, herätä mun diitit, keitä jotain ennen kuin mä lähden toihin. Mä en tiedä, koska mä aina ajattelen, että jos mä nousen myöhemmin, sitten se ei tuntu hyvältä. Se tuntuu vähän, olenko mä vähän ateisti tai jotain, mitä mä haluaisin. Ja temppelillä se tietenkin mä en voi edes kuvitella, että mä voisin nukkua, kun on mangalaarati tai jotain. Koska ei se ole näin, että on pakko, mutta se on näin, että mä tikkaan vain. Tässä on niin tärkeä amo-ohjelma, kun laitan näitä todella ihania näitä rukouksia guruille tai jotain. Että se on hyvin merkityslista. Ja ainakin mulle. Mä voisin sanoa, että kaikkein tärkein on sellainen perusymmärtäminen, miksi me aloitamme se Krishna-tietoisuus. Se pitää vähän omalla ajalla vähän ajatella tästä. Ja se Vaisnava-assosiaatio on niin tärkeä, että mä aloitaisin aina tästä, että pikkuhiljaa ihan sellainen pehmeästi lukea Prabhupada-kirjoja,
tulee tietenkin paljon kysymyksiä sitten saada se selville, olla baktojen kanssa. Se voi, nykyaikana se voi olla eri monella tavalla, mutta erittäin olla. Ja vähän ajatella omasta elämästä, mitä joku haluaa. Ja vähän erittäin pikkuhiljaa se vaihtaa vähän se elämän rytmi, että se tulisi enemmän sellainen joku bhakti-yoga ystävälliseksi meidän elämään. Totta kai kaikki pitää mennä töihin ja niin paljon velvollisuuksia, mutta silti se voi olla tehdä sillä tavalla, että se on ihan harmoniassa se bhakti-yoga, harjoitteleminen ja kaikki velvollisuukset. Sellainen pehmeästi se töitä. Ei tarvitse olla mitään rankaa tai fanatisia. Kyllä Krishna auta kun aina. Mulla on sellainen ymmärtämys, että se on aina sen henkilön ja Krishnan vaalissa, että ehkä parempi ei mennä sinne vaaliin, että se Krishna kyllä ohjaa sellaista ihmistä, että me emme ymmärrä se koko prosessin, mikä se toinen menee läpi tai jotain. Että se on eri juttu, jos joku tulee sun kanssa keskustelemaan tai puhua tai jotain. Mutta se kyllä prosessi siis toimii. Ehkä emme huomata itse, että me teemme joku edistystä tai jotain. Mutta että se pitää vain jatkaa. Että pitää vain pitää sen Prabhupadan, sen lotusjalkoihin ihan täysin niin kovasti kiinni ja ainakin luo näitä kirjoja. Mulle se Prabhupada-kirjat ovat niin tärkeät. Ja mulle se tuli koko ajan enemmän selväksi, että on vain pakko. Vaikka ei kukaan tekkä sitä sanaa pakko, mutta on vain pakko lukea tai kuuntele Prabhupada-kirjoja. Että pikkuhiljaa tulee niin paljon makua ja halua olla sen, ja että kuuntele tai luet ja elä sen mukaisesti, miten Prabhupada kirjoitti. Mä herään aamulla, sitten tietenkin suikuu, sitten mä aloitan keitämään prasada, koska mä haluaisin ottaa tuore prasada mukaan toihin ja samalla mä keitän mun miehelle ja pojille. Sen jälkeen huolehdin mun diiteistä, olen toissa, sen työn jälkeen mä aina toista pyhän nimet. Ihan kaikki loppuun ja sen jälkeen mä teen kotitöit. Ja nykyään mä enemmän kuuntelen Prabhupada-kirjoja. Siellä on yksi sivusto, Bhaktien sivusto, Bhaktivedanta Vedic Library, bvl.org. Ja mä kuunnelen siellä Prabhupada-kirjoja. Siellä on Bhagavad Gita, Shrimad Bhagavatam ja Chaitanya Charitamrita, en jotain muuta, en mä muista. Koska se auttaa mua, että samalla tavalla mä voisin tehdä jotain muuta ja kuuntella kirjoja. Ja kun mä tulin Suomeen, tässä oli todella ihana sellainen projekti, että bhaktat levittävät prasadaa, ja mä tarkoitan, ne todella levittävät. Heillä oli sellainen erikoiset ne polkupyörät, joka edessä oli iso sellainen iso koori. Ja sinne laitettiin paljon näitä rotinkikoreja täynnä prasadaa. Siellä tehtiin näitä ihania samoseja ja mohini tehtiin sellainen myös pitaleipaa vihanneksen ja kikernen kanssa. Se oli niin hyvä.
Ja mä ajattelin, että se on todella tapa ottaa se ihan vakavasti, koska kaikki, jokainen tarvitsee syödä. Miksi ei voi syödä prasalta? Ja se kyllä pikkuhiljaa alkaa vaikuttaa. Ja totta kai meillä on tässä Helsingissä on temppeli, ehkä se on noin 40 vuotta jo toiminut tässä. Totta kai, ja mä ajattelen, että pitää tehdä sellainen, mitä tämä sanoisin, jonkinlainen sellainen ihmisen lähemmäs sellainen ohjelma, että ihmisille tulisi helpompi tulla ja keskustella Krishna tietoisesta, ja että se ei ollut niin formal. Ensin sellainen bhajan-kerhot, koska kaikki haluaa laulaa ja kuuntella hyvää musiikkia. Sitten jonkinlaiset, kun mä tulin Suomeen, siellä oli se India Experience, sellainen ohjelma, kun bhaktat matkustavat kaupungista toiseen. Ja mielestäni se oli mukava. Ja sen jälkeen kaikki ne ihmiset, jotka ovat kiinnostuneita, näistä pitää huolehtia ja olla yhteydessä. Ja tietenkin se prasada ja kaikenlaista festivaalit. Oli myös mukava sen muutama vuosi sitten. Oli joku pikniki tai jotain baktaat lähtivät bussilla johonkin ja oli kaikki yhdessä. Se on myös tärkeää sellaista baktoilla, että baktaavat yhdessä. Totta kai voi tehdä vaikka mitä. Mä tiedän, se padajatra, mä ajattelin tästä. Mä tiedän, että se on sitä hassulta. Mutta voisitko kuvitella, että se on joku rehma kävelee yhdessä ja heillä on kirjoja ja kuvia tai jotain paikasta toisen. Se on itse asiassa todella voimakas sellainen sanomus. Mä en tiedä, mutta mielestäni se on todella hyvä. Koska se kiinnittää niin paljon huomiota, se ihmiset alkaa näkee, että jotain on tapahtumassa. Ja totta kai pitää myös, että ne vaishnavat, ne ihmissuhteet ovat myös oikeat. Se on niin tärkeää. Sitten joten voi alkaa tapahtua. Mä en ajatellut tästä niin, mutta kyllä mä tiedän, että ne festivaalit ja prasadan ja että teillä on jotain sellaista enemmän sellainen tiivisempi sellainen kuin joku bhajan illat tai jotain. On niin mukava mennä vaikka illalla, perjantai-illalla johonkin ja laulaa Hare Krishna ja Nagda Vaishnavat, jotka ovat suurin piirtein samassa elämäntilanteessa, ovat myös toissa ja kaikki. Sitä niin tulee niin paljon sellainen voima ja sitten ymmärrystä ja toivoa, että kyllä me pärjäämme. Prasada. Se on ruoka, joka oli keitetty todella sellainen rakaudella ja myös paljon kokilla on paljon ymmärrystä, että me tehdään tämä ruoka, että haluamme ilahtua Krishna ja tietenkin muut vaisnavat. Ja sitten
tämä ruoka siunataan altarilla tai kotialtarilla ja sanotaan todella kauniit rukoukset. Ja sitten se on vähän kannattaa silloin täällä vähän lukea ne rukoukset, suomennus, että se ymmärrä, mistä mun puhun. Mä niin kauniin, että Krishna tikkaa Vaishnavat ja Brahmanat ja Lehmiä ja kaikki. Että Herra Chaitanya on niin, Herra Chaitanya, joka on Krishna itse, että hän on niin armollinen ja kaikki, että hän tuli tähän aineellisten maailmaan, että nauta meille, miten kautanossa me voimme me voimme harjoitella Krishna tietoisuutta. Ja sitten, koska se on niin hieno se koko prosessi itse asiassa, jos me voimme ajatella, että mennään kaupaan ja valitsemme hyvät ruoka-ainekset ja sitten kotona te temppelissä tehdään se ihan rauhassa, kuuntelemme joku Krishna-tietoisuutta musiikkia tai kuuntelemme luentoa ja sitten ainakin yritämme tehdä se Krishnalle kaunisti. Ja sitten sanomme kauniita mantroja, jotka ovat niin viisaita ja kaikki. Ihan rakkaudella. Se on sellainen bhakti yoga taika. No totta kai se alkaa toimia. Ei kukaan huomaa, mutta kyllä joku huomaa, että siellä on täysin erilainen energia. Että se ei ole ihan mitä tahansa ruokaa. Koska kyllä se vaikuttaa myös fyysisesti kehon, jos on sellainen ruoka, joka on paljon, siellä on paljon rakautta ja puhtautta ja kaikki. Kyllä se nostaa ylös, se tietoisuus ja kaikki. Kun mä olin teini-ikäinen, mä luin ihan hirmu paljon kirjoja. Ja kun mä tapasin Bhaktoja, se mulle tuli ihan heti, nyt mä sain kaikki vastaukset. Se nyt ihan kun se palapelit, kaikki tuli paikalle nyt. Koska mulla oli paassa ihan sellainen sotku, mä tiesin, että en osannut esitellä mun kysymyksen, mutta se oli, mä aina ihmettelen, mikä vika on tässä aineellisessa maailmassa, mistä on kyse tästä. Mutta kun mä tapasin Bhaktat ja tutustuin filosofian, ehkä kaikki tuli niin selväksi ja se oli ihan kuin päivänvalo. Mulle on tärkeää, että mä muistan, miksi mä teen tätä. Että mä todella kunnioitan Prabhupada, mitä hän teki ja miksi hän teki tätä. Ja mä haluaisin olla Vaishnavan kanssa ja mä haluaisin, ja mulla on aina halu mennä joku pihan paikan valukselle. Että se on hyvä aina muistuttaa tätä. Tai koska unohda, että tulee ongelma tai jotain, mutta pitää aina sellainen fokus on sellainen toisin. Että ne ongelmat tai velvollisuukset ala peittää meidän tavoitteita. Ja jos me teemme jotain vaarin tai jotain tapahtuu, se pitää muistaa, että aina on seuraava päivä. Että voin vähän laittaa se poli pois ja yrittää uudestaan. Täällä on vaan vähän sellainen, se kärsivällisyys on todella tärkeää ja pitää olla määrätietoinen aina. Jokaisella on oma velvollisuus löytää jotain, mitä inspiroi jotakuta sitä Krishna-tietoisuutta, koska voi olla joku
artisti tai taiteilija, tai voi olla muusikko, voi olla kokki, vai haluaa tehdä bisnestä, tai haluaa saarnata tai jotain. Että tästä tulee se voima. Pitää vain löytää ja huolehtia tästä. Että se aina se tulee se motivaatio, mutta se on jokaisella oma sellainen juttu. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai!